No niin, tuossa tuli mieleen äskettäin tuossa, että minä että pitää tekaista tuota tämmönen pikkunen äimistelypätkä maailman puuajosta, niin. Katsotaan mä tuossa pari jenkkipätkää ja ei se tainnut nyt Uudesta-Seelannista olla. Taisi jenkkipätkiä olla ne pari pätkää ja siihen loppuu sitten noita Ruotsista noita ryhmäkuljetusvideoita, niin katsotaanpa semmonen homma, että tuleeko sitä mitään. No joo, se kun vain tässä rupesin kahtelemaan YouTubea, niin minä tämän viritelläänpä tallennusvehkeet tuohon. Ja aletaan kahtelemaan maailmalta vähän puuajovideoita, että mitä kaikkea siellä on. Tämä oli mistä tämä on. Mistä päin tämä on. Oho, nyt! Nyt on purkuva. Vanha piikki valametti oskule. Kovaa sanaa tuolla päin. Jaha. Kyllä minäkin olisin hyvin kaukana tuon näköistä vehkeestä. Varoiteltiin, että pitää olla ulkopuolella. Mikä hammasratta tuolla oli tuolla? Ylhäällä, oliko? Katsotaan vaan toinen kone tulla, miten se ottaa. Joo, se hammasratas on tuolla, kun se löytyy tuon no pihit kiinni. Mikä tämä? Letor... Onko tämä vissi sama valmistaja, mikä tekee? Onko se maailman suurin pyöräkone vai mikä? Kato, siinä on trippeliride. Siellä on parlokkikauppa kävisi kuumana. Mitä se nyt? Nyt se vissiin kassaa tuon. Niin, se oli pinnasänky. Nostaako se kyytiin? No kun on vanha-aikaisia tuolla, mitä jatkokärryjä käyttää. Tänne, niin no joo, vanhaa aikaista oli noilla annettu homma. Mutta meinaanko ne vakata kyytiin tuo sitten? Onko kollega itse tehnyt noin pankot? Joo, se nostaa tuolla vinssillä kyytiin. Longer wood versus having them in the back like they had on their previous mule train. Se on kyllä jännä vaan tuo Amerikka. Siellä ei niinku ei niinku hirveesti edisty nämä vehkeet. Ne on iät ajat samanlaisilla vehkeillä tein. Justiinsa tommoseen ihme virityksiin. Minne se menee, ottaako nyt Aisa tuohon särmiin kiinni, vai onko siinä joku nostosysteemi?
Herranen aika, minkälaisia vehkeitä. Miten se... Nää jää ne kärryrattaat siihen vetorenkaiden päälle. Vai muuttiko se sitten jotenkin videota asentoa? No, se varmaan näkyy. No kaikki on. Meikäläisillä ne näkyy ajotietokoneella. Katsotaan vaan minne se mennään. Nyt tätä alkaa pinolla olla. Siellä on teeren matoja, onko siellä peräti? Että ei vaan suomalainen hakkuupää ole. Mikä se on, joka tekee niitä? Onko ne pinomäki vai kuka se tekee? Näin passas paremmin se Pate ja Matti musiikki, mikä on se. Ne kaksi äijää, se animaatio-ohjelma, niin siitä se tunnusmusiikki. Kuka se tunnistaa tuo koora? Onko tuo suomalainen koora? On se kyllä jännä, että niin tuommoisilla vehkeillä tulla vielä touhua, vaikka pystyisi näillä meikäläisten tyylisillä konneilla touhuamaan, niin. On jotta käsittämään. Tuliko se tuuhun sitä kuormaa hakemaan sillä aatolla? Pojan pahka. Oo, siellähän se on separaattori on. No kourat, miksi? Täällä ei joku... Jossain sahalla saattaa olla siinä lajittelupäivää. Nosturissa tuommoinen koura. Pystyy yksitellen kaivamaan niitä tukkeja tuolla. Tämä vieläkin kaikuu tämä minun ääni jotenkin ouosti. Se kaikuu mulla tuo ääni ja se jotenkin sillä venytti tuota ääntä. Tuo vissi se... Minä kuulun Nurmeksessa puhuvat, että oikean puutavara-auton pankkoväli on 10 metriä kuulematta. En tiedä, joten tämä video antaa kyllä vähän niin toisen vaikutelman. Terveisiä vaan Nurmekseen sinne seun pöytäänkin. Tai mikä on huoltoasemassa, missä te istutte aina siellä. Kuulin vain. Pikkulinnut laulutus. Talaa viime talalla. Siinä se jätkä tahkoa. No niin, nytkö se tulee se paakas? Oi, kyllä ne vähän jäi niinkö irti nuo. Vai siinä kestää hirveetä epätasaisuuksia tiessä olla, niin se auttaa noin kärrynrenkaaseen vetotkiin.
Niin on se helpompi tietenkin mehtää mennä tuommoisella, kun kärry on tuota kyyvissä. Ihan on, mikä se on, Tsingo. Tsingo oppeli sinne limppari. Nää maanantaiksi ei kehtaa tuota väkevämpiä ottaa. Siellä se on Lockliftin kohdakin kova sana tuo. Joo, se on jännä, että siellä ei ole edes automaattikiristäjiä missään, tai ne on niitä vanha ajan vanttihommia, että ne vaan pannee lenkistä lenkkiä sitten vettää lukkoon. Niin kuin vanha karhuketju meikäläisillä oli silloin aikana, että ne kuorman päältä vetivät sen kiinni. Mm-hmm. This one, like when you're coming up the hill or something, yeah, like that? Yeah, anytime I leave the blacktop, I flip this one in. Ah, gotcha. Okay. You know, we're backing up and we're only a truck length in there. Right. I turn that on. I see. Okay. And then, like, if it's snowy out, I'll flip this one in sometimes. Okay. You can have that one. Toimi napeilla kuitenkin, ettei mitään mekaanista vippua ollut siihen. Näkkiinkö tätä vielä siinä lasta? Miten ne... Siis tuolla ei niinku ajokonetta ollenkaan. Se lemppaamalla onko ne tuukot nyt tien laittaa nappuut vai miten? Onko ne mukaan noin raskaita, että jaksan nostaa? Jaa, se vissiin käski siirtää. Niin, oliko se eri puulaji? Tää on puutavaran laji tämä, että se ei niitä kyytiin laita, että se viepi se seuraavalle pinolle. Oo, jyhkät siellä ainakin maisen. Vanhalla 12 pounds, kun se sanoo. Elikkä se on niinkö... Eikö se ole puoli? Puolilla jaetaan, niin tulee kilot. Miten se? 50 tonnia. Ja ei noista kyllä puupaino ole 50 tonnia, en ainakaan usko. Pitää se olla kyllä melko painavaa puuta. Sinne lähet. No niin, katsotaanpa nyt yövuorossa on.
pojat touhuamas. We're carrying our trailer. Okay. So that's what you see, the pool up over the stack. Sille paljon työvaloja vehkeessä on, se autos. Yeah. We'll pull ahead, he'll drop it, we'll hook it all up. Okay. We'll flip our stakes up. And... Oh, jytäkään näköisiä puita on tuolla. No itekin joskus kaivin koneella tuolla enkkonilla niin käsitellyt puita, niin. Oi voi. Twin City. Siitä ne vaan pojat taloja tekee noista. Se ei kummoisen näköistä ole se tukki, mitä tuolla menneen niin sahoon. Tuohon varmaan saattaa olla tukki. Katsotaan mä näkikö täällä mitään muuta mullista. Siinä on vähän niinku mäkkeä on. Nyt ollaan vissiin tehtaalle saapumassa. Eiköhän melkein vetoone saatana, se joutuu vaihtamaan ratta. Ja ilmahanskoja. Tuossa on jännä homma, että ne ei Amerikassa hanskoja käy. Se on aina avokäs. Noista jouttiin mekin Sigforsissa olla tekemään. Mikä kesä oli, niin minä kävin viemässä. Hiekassa oli nipun päät, niin piti mä siinä, että kun lopes sitä. No kyllä keli rikko aika, kun osahan pihan on tyhjä. Vittu tuota koneetta, minkä näkee. Kato, nyt oli hanskat keissä. Olipa laiska automies, kun ei jaksanut kävellä toiselle kulle, kun pyörättiin ympäri tuon talon. Joo, ja sama homma. Tällä on keskiakseli kerran. Get you up and down the hills with the loads required. The challenges are going up that. Going up empty really isn't that. You just take it slow. Oh, melkoinen törmätä. And let the truck do its work. Lock everything up and it does the job for you. Ei kestä korkea pakakammonen. Oi helvetti, sinne tuli toinen vasta. Eikä ne tuota ollut puhelimella muistanut huue. Kolmiota ei ollut tiellä. Tuommoisessa maastossa minä ymmärrän nuo kaivinkonneet ja tuommoiset Oulun näköiset kamppeet. Tuolla on ihan sama minkälaista vehkeä, että ne on tuohon ne puut vaan saapi sieltä pois. On siinä törmää melekalaa. Twin City Holdings.
challenging part. You're bringing generally 38 to 40,000 kilograms of payload with a truck weight of 40,000 kilograms. Siinä kyllä, se voi olla siinä. 58,000, 59,000 kilograms coming down. That's kind of where the challenge is bringing that safely down. Number one, not to destroy the road and drag your tires, make it difficult for the next driver. And two, not to overheat your brakes so you can make it to the bottom. But because it's such a long, constant hill, Pitää hyvällä murskeella olla nyt tietäjänä, muuten nämä menee semmoisikin lervaksi nuo tiet, jos siinä ei karkeata ole pinnassa, nämä tulee tönkkinä alas. Joo, moottori jarru. It's getting it down successfully and safely. That's probably the most fun part of the job. Vieläkin se näkyy purku. Siinä taas tulee saada. I like the challenge. I like the feeling you get after a successful day's work when you get a couple loads down out of a nasty setting. The whole job's good overall. Katsotaan tähän, minä laitan tuon vähän pikku kontrastia sitten, niin tuota... pannaan tuota... täkäänlaista ryhmäkuljetustakin tähän loppuun sitten. No joo, pannaanpa vähän tuota... täkäänlaistakin ryhmäkuljetusta tuu. Tämä on tosiaan tuo... Earnfrakti, eli sehän toimii tuossa. Tuossa Söötsövikikin kuppeessa tämä. Mä olen näitä joskus katsellut aina silloin tällä. Tuolla se Keski-Ruotsissa on vielä. Läheltä Söötsövikistä ja Övikistä ja siitä kun lähdetään alaspäin Sundsvallin tuonne, niin siellä on isoja ryhmäkuljetusporukoita on vielä tänä päivänä. Täällä pohjoisessa se alkaa tuota olla. Vähän katoava luonnonvara on tämä. Tämä iso ryhmäkuljetus homma, että se... Lanssit on niin pieniä täällä, että ne ei enää kannata. Niin, se pani siihen ensin tuota painopuita tuu. Se kävi kääntämässä sitä, olisiko siellä ollut jotta. Tätä ryhmä vetoo sillä pittoon. Elikkä näissä lastarissahan on samat lohkot ja sama ohjausjärjestelmä kuin tuossa minun ajokin nosturissakin. Vanhempi Ulfberg. Justiinsa samat lohkot siinä. Muistaakseni joku se kerran sanoi, että se on sama kuin tuossa autonostureissakin. On sinne jytäköitä kourallisia. Se, joka tohtii sanoa, että tämä ei ole tehokasta puuajia, niin sen voi tulla sanomaan mulle tuohon lavaa eteen. Monesko kolmas kohdalli, niin kuin se tämä on.
on sikäli helppo tuommoisella kouralla laittaa, kun se on leveä runkoinen tuo, niin... Niin. Se tota, se ok on niin älyttömän hyvin nuo puut. Niissä ei oikeastaan ollut tuota, silloin siinä omassa lastausporukassa, kun aion silloin niin juttelin, kyselin noita heikkoja kohtia tuosta lastareista, niin ei se oikeastaan se meidän lastarikuski sanonut mitään muuta kuin tuo vajeri, mikä ne, tai tuo hihna tuolla kouran sisässä, eli mikä kun otat vain, kun sä tuossahan ei leuat me, kun näin nokat vastakkain, vaan ei mene limmiin tälle. Niin tuo hihnan tarkoitus on pitää puut siinä, että ne ei lähde keikkumaisena kohdassa, niin se on niinku heikko lenkki, että niitä joutuu aika usein vaihtamaan. Ja sitten nostosylinteri on toinen, että sanotaan, että niitä joutuu aika, tai ei usein, mutta se on niinku semmoinen heikko lenkki tämmöstäs lastarissa. Ja totta kai se on sitten tyvi. Tyvi ihan on kans kovalla tuossa tämän koko ajan nostellaan. Sehän nostaa tyvi, jotta mitä hän uskalla sanoo. Semmoinen 3000 kiloa ihan heittämään. Siinä ei hirmu kauan ole mennyt tässä. 5 minuuttia. Hyvä, tuo on tuo tukki. Ei jos se liiputtu tyhjät pääsi. Nää monet tuota... Aijaa... sitten tuo auto alustahan pysyy niin joillakin niin tuota, pitempään se tuo nosturi vaihdetaan vaan pelkkä puomi siihen. Pelkkä puomi vaihdetaan vain siihen auton päälle ja lohkothan kyllä kestää. Siinä nakkaa tuota ketingit koora. Mullakin oli vaikka oli nostokoukut silloin siinä omassa autossa, en ottanut niitä silloin pois siitä kärrystä, enkä autostakaan. Se onnistui niilläkin nostaa, kun pani vain isosta koukusta siihen, niin se kun nosti yli, niin se pyöräytti kouraa sitten, niin tipahtivat siihen. Katsotaan, jos löytyy niitä rymysenssikuvia tai videoita. No niin, löytyyhän täältä näin. Pojille on pikku kelirikko aika siinä näkyy menossa. Minä luulen, että se jää tandemin vehkeelläkin ajalla tätä. Rataas ei pidä, niin se ei pidä. Jaa, se luisti tuo lastari tuonne puolelle, kun siinä on puomi tuossa välissä. Ne, jotka on tällä Ruotsin puolella nähnyt tuota vientiautojen kärryjä, niissähän on semmonen... Vähän semmonen niinku nyrkki pystyssä sillä kärryn perässä, niin... Ja siitä ottaa lastarilla kiinni ja mettässä nostelee tuota. Se taitaa tuossakin näkyä tuommoinen tappi tuolla takanikun alla tuolla ihan kärryn perässä.
Ja sillä pystyy sitten halloamaan kohtaa siirtämään kärryä. Tai niin kuin selvitin sen omalla videolla, että siirtää ojaasi kärryä ja ohjata sitä kärryä siellä ojassa, kun vientiauto peräyttää. Ja sitten niissä on ihan tämmöiset vetosilimukat kanssa perässä, että tappi ja sitten paaka kiinni, niin pystyy lastarilla työntämään niin kuin tässä. Sinne lähti. No niin, tämä on täältä vähän niin meidän korkeuksilta, tämä on tuota Moskooselista. Tuttuu vientiautoryhmä. Tämä on ihan samoja ajoja meidän kanssa. Elikkä on tässä samassa logistiikkaketjussa tämä virta. Nykyään siis. Jotka piitteen on ajaneet puuta tai kulkeneet piitteen ohi, niin ei varmaan ole ollut näkemättä näitä punaisia kaaniota, kun en ainakaan minäkään piitteessä sillä, että näitä ei näe, niitä on aina siinä. Nää on onkohan ne puhdasläpin kärryjä niillä nyt niissä vientiaaltoissa, niin niissä takanipussahin niin Exten S10 rungotetaan, että on. Elikkä se on yhdellä pankolla, mutta siinä on tupla holokit siinä pankon päässä. Siinä on kaksi pankkoa vierekkäin, kun on 340 on kuormatilan korkeus niissä, muistaakseni niissä talopissa laitettu kahdet talopat rinnakkaisiin, mutta yhdellä pankolla. Kestää lyö vähän keveämpääkin puuta. Ne on julman näköisiä nippuja, kun ne kesäkuivia puita ajaa. Niin kuskiin tässä piitteessä viime talvena tuli minun viereen kettinkiä ottamaan, niin se käveli, niin pankon alareuna oli tuossa monien alapuolella. Melko matala on se kärry. Ja niillä on kaikissa autoissa nykyään, niin ne tekee itse kaikki päällivarusteet autoihin. Niin. Kato, se on kyllä liian iso vai. Niin, niillä on pankot upotettu apurunkoon näillä kaikissa autossa, vientiautossa ja metta-autossa. Niin niissä on myös melko hölöpäkät kuormatilat niissä vehkeissä. On vähän eri niin kuin kontrastia siihen Amerikan touhuun. Ei se tietenkään ihan voi suoraan verratakaan. Kuinka paljon helpompi se on niin kuin tämä lastaushomma. Lastaushomma, että lastataan nyt täsilläkin ne puut. Jaa, se vissiin ajaa vaan tuonne. Loppu kyllä niinkö pinoa keskes.
rahat sitten olla jo tavan nyt piittässä on näkyy kapaan pihalla olla. Semmonen kuin säteilykruppeli on tämä, tämän porukan. Uusimmissa malleissahan nyt näissä, niin, tai minä tiedän, onko se lisävarusta, mutta uusimpiin näihin lastareihin saa nyt siihen pyörivähyttä, eli sen reagopuumin mukaan. Se, kellehän se taisi tulla tuolla, mikä se tuosta, onko se Solleft, josta se, ne valakaset, tosiaan Sjallandersille taisi tulla. Sjallandersille tai Brunsonit taisi tulla ensimmäinen semmoinen. Missä oli se pyörivä hyttämässä, ja tullut pari 3 vuotta taakse. Minä olen aina ollut nuo lastarit. En tiedä nykypäivänä, onko enää vaikutusta, ne vissiin nykyään rakentaa ne niin eri lailla tuon runkorakenteeseen, mutta kuulin, että se olisi tuo kuutosmoottori ja suosivat noissa. Kuutusmoottoreita ja mahdollisimman kevyitä hyttejä tuossa. No, kuulemma on katkennut noita autoja tuosta hytän takkaa, kun se nostetaan tukijalkojen varassa on. Niin se etumainen tukijalka on sillä, että se on niin takana, että se toteaa keulalle sitten niin paljon runkoa siihen. Se siinä aikansa elää tuo hyttäosa, niin on ratkennut kuulemma noita runkoja. Voi olla joku urbanin legenda, mutta näin mulle on kerrottu. Sieltä tulee, täällähän on community-talo, 90-sillä talopilla näkyy olevan tämä auto. Koura auki ja samalla laskea, niin ne leviää sillä vähän niin kuin itseksi. Omillakin videoilla näkyy monesti se, että varsinkin johon niin tolopan nokkaan laitetta alkaa olla, niin siihen semmosia tömpsäätys kauhallis. Eikö se näytä kyllä sitten on tuota kuorolla? Ei, siinä se lähti lasettaa. Joten niin muistelin, että se oli metri
metri 30, jos on lukki, että se oli 1300 milliä oli niin aina se yksi siirtyminen, vai oliko se, että 1300 milliä tuli tuo jalka aina ulos, en muista. Se taisi olla, että 1300 milliä siirtyi niin sivusuunnassa aina niin maksimimäärä. Tukijalkaussahan on pitkästi nuoha on. Eikö ne 1,5 metriä on korkeat? Ei ole teleskooppijalat, kun on ihan yksi palakki sille sisälle ja sylinteri on siinä. Se voi pitää melko lailla sen 1,30 metriä paikkansa, kun kahtoo tuota. Ja siinä muistaakseni, en ole nykyään näistä lastarista, en tiedä, mutta se minkä miltä alta minä aion, niin siinä ei ollut mitään automaattista vakkaa, eli se ei niin, että kun painot vain jalkoja maahan, niin se ei automaattisesti hakenut tasapainoista, että se piti ajia tuota ihan vippuista se. Ei ihan vielä sopi. Jalat kun vettää ihan sisään, niin sitten pitäisi sopi nyt. Niitä oli välillä semmoisia paikkoja, että ei niinku yksinkertaisesti ei mahtunut, niin tai se oli niin vähäistä kiinni, että peilin kun vajit omasta autosta kylkeä vasten ja ajot sievästi vaan ohi ja heti kun oli lastarista ohi ja peili kävi pyöräyttämässä sitten normiasento, että näki, että se ei käänny vahin. Ihan pihan mentiin, voipi sanoa, että 5 sentin päästä lastaria, niillekin jouduttiin välillä menemään. Just se semmoset paikat, mitkä oli tehty semmosia niinkö tuossa, että siinä on vähän kahta puolella. On tää toisella puolella on mäkkiä ja toisella puolella on pinot sitten niin lähellä. Siinä on vähän niinkö väkisinkin jo loppuu tuota tilaa. Siitä lähtee 3 metristä, minä en tiedä minne, mikä porukka tämä on. Niin tämä oli satelligrupperi, minä en tiedä minne päin nämä aijia. Tämä on vähän niin ison tukin näköistä. Välitukkia, mikä on 3:ksi tehty. Siitä sitä lähdettiin. No joo, eipä se. Tehdäänpä tämmönen yksi testivideo, niin. Pitää tuossa joskus kokeilla vielä uudestaan, jos tämä innostaa kahtojia tämmönen, että katsellaan näitä puuajovideoita täältä, niin mainoksia heti näkyy. No niin, voisi tehdä jotta tämmösiä äimistelyvideoita, että ihmeellisiksi, kun niitä näkyy olevan tuolla amerikkalaiset ihmettelee, jotta eurooppalaisia juttuja. Niin näitä tehdään tälleen puuajostakin tämmönen porukalla äimistellä. Vaan minäpä tästä tekasen jonkunlaisen pätkän, niin katsotaan vaan minkälainen tästä tullaan.
Siinä on samanlaiset vivut kuin mulla on.